No niin, hyvää päivää kaikille. Se on Samuli ja tänään pelataan aivan mahtavaa ja legendaarista ja parasta peliä, mitä löytyy ikinä koko maailmasta. Eli tosiaan Crash Team Racing. Siis tää peli on niin sanain kuvaamaton. Mä pelasin tätä joskus ihan junnuna, mulla oli se levy ja sit se meni yhdesti rikki ja mä yritin korjata sitä kaiken maailman hammastahanoilla ja tämmösillä, niin ei se ikään korjautunut, mutta nyt löysin sen tosiaan PSN Storeesta ja sieltä se nousi, oli johonkin 5 pintaan. Mahtava peli, pakko sanoa. Nyt päästä pelailemaan tätä singleja yksi miehen tai no mikä kuppi, kun tää on joku yksi pikku reisi, eli difficulty. Otetaan mediumilla. Ja sitten Polar, tää on niin mahtavaa olento. Kattokaa ton tassuja. Ne näyttää ihan paperipalalta, jotka on liimattuna siihen, että vaikka tässä on niin surkeat grafiikat kuin ollaan voi, se ei mua häiritä. Tää peli on ihan saatanan mahtava. Mikäs mappi olisi? Otetaan koko parkki ja pistetään 5 kiekkaa. Jep. Mä oikeesti pelasin tätä aikoinaan niin monia tuntia. Tää on mahtava peli. Teidän on pakko kokeilla tätä jotenkin joskus. En tiedä miten. Varmaan jos täällä pleikkari ostakaa PSN Storesta, en ole varma, että löytyykö sitä Xboxin puoleista kaupasta, mutta jos löytyy. Vai onko muuten Crashia Xboxilla? En ole varma, jos ei ole, niin ette tiedä mitä olette menettänyt. Kupla. Päästi heti ykköseksi meis pois täältä. Tää on niin mahtava peli yksinkertaisesti. Ainoa mikä tässä vähän häiritsee, just nuo joku loukkaa sisään, niin ne on tosi isona, mutta ei ihan mitään. Voisi laittaa melkein, TNT-poika tuli viereeni. Eli jos te ensinnäkään pelannut tätä tai ette muista tästä mitään tässä, tai niinku tiedätte varmaan Mario Kart, nyt on aika samanlainen idea, että te vaan reissaatte täällä ympäri. Täällä on tämmösiä bokseja, joista saat tämmösiä power-appeja, joilta sä voit niinku käyttää. Joko yleensä saat boosteja, tämä on paras kaikista, tällä voit töniä ja muita, täällä sä menet nopeampaa, tää on selvästi paras, niin semmosia power-appeja, sä voit häiritä toisten kisaa ja parantaa omaa kisaa, niin niin, sille. Jos kun sä oot ekana, sä yleensä saa niitä hyvin, sä laitat semmosia, mitä sä voit droppailla toisten eteen, että ne niinku ei saa sua kiinni. Aika itsestään selvää. Älä nyt Crash tulee ohi. Tää on niin mahtava peli, oikeesti. Mä en voi kuvailla sitä edes sanoin, enkä kuvin ja sanoin, koska tää on niin hemmetin mahtava peli. Siitä Crash, tuu tänne, sinä äijä tuu tänne. Mä sanon tuon salaman jutun, vaikka mä oon ekana. Mä en tee tuolla niinku periaatteessa mitään, koska kukaan ei oo mun ees. No mä nyt venäilen, että joku tästä tulee mun eteen. Tässä ei näe mappeja, tässä näkee tuon mikä speedin mittari ikään onkaan. No mä ammun ton pois, mua alkaa jo rasittaa, kun mulla on tuo. Onko toiseksi viimeinen kierros, joo. Tuo grafiikat on kyllä vähän sitä sun tätä, mutta kun miettii, että tätä peli on tehty ennen 2000-lukua, oliko 1999 vai 98, niin tää on ihan mahtava peli. Ei tätä voi kukaan vihata tai mitään, tää on niin mahtavaa yksinkertaisesti. Päästiin takas ykköseksi, Crash tippui 4, eli no varmaan kaikki aika lähellä. Miten tästä pystyy? Ei no on ihan hemmetin lähellä. Otetaas vähän. Kattokaa ton karhuilmettä, ihan sairas. Ja kattokaa sen tassuja, paperitassuja. Ei. Niin mahtava peli. Niin todella Crash sieltä tulee kuin viimeistä päivää. Siihen. No mitä sä no ei pitäisi ajaa kyllä tuolle. Ei me voi hävitä tää. Äkkiä nyt joku kunnon power-appi. Niin boostilla ohi. Joo, me tultiin 3. Mene siitä ohi, mene toiseksi. Se oli siinä. Se oli Crash Team Racing. Jos nautitte, niin painakaa tykkäisnappia ja kommentoikaa, tää peli on aivan mahtava. Eli joo, se oli Crash Team Racing ja se oli Jamuli ja se on morjens.